Eroaa normaalista kahvinkeittimestä? No kuule, tässä on kaikki. Aikaisemmin kun porukat on tottunut yhdistelemään tietokoneita kahvinkeittimiin, mutta tässä on siis toisinpäin. Tässä on kahvinkeittimessä tietokone. Ei me voida surfata tuolla ihan täysillä samalla kun keitellään kahvia. Siis kuvitelkaa nyt miten paljon ihmisellä menee hukkaan aikaa kun ne täyttelee kahvinkeittimiä. Siinä samassahan voi katsella vaikka säätiedot ja kaikki mahdolliset tiedot. Varsinkin näin nörttinä, jolloin ehdottomasti niin oltava aina yhteydessä tonne internettiin. Laittaisi tuonne nyt vettä. Eikös nuo valot siellä aiheuta mitään sähköiskua nyt? Ei, valohan kulkee vedessä, näin poispäin. Joo. Mä muistan, mulla itsellä oli aikoinaan niin 10 kupin kahvinkeitin. Mä en voinut käyttää sitä, koska mulla ei ollut niin montaa kuppia. Tuleeko tällä muuten jotenkin erityisesti paremman makuista kahvia kuin normaalilla kahvinkeittimellä? Ehdottomasti parempaa, koska tämä niin kun menee suoraan mieleen tämä kahvi, että sen lisäksi, että saat sen makunautinnon siitä itsellesi, niin sä koet sen visuaalisen elämyksen jo pelkästään tuon kahvinkeitsimen katsomisesta. Kun tää on alun perin ollut Mokka Master -niminen ja nyt tää on niinku Disco Master sitten, niin kun sä tuunasit tän Mokka Masterin, niin katosko siitä joku alkuperäinen ominaisuus, mikä kahvinkeittimessä pitäisi olla? Ei, tästä nyt mitään alkuperäistä ominaisuutta on kadonnut. Nythän tietenkin toi lämpölevy ei ehkä ole niin tehokas, mitä siinä alkuperäisessä mallissa, mutta sehän on vain etu. Oikea kahvin juojahan juo sen kahvin kuumana. Juuri sillä hetkellä, kun se on valmistunut, se on kaikkein optimaalisinta ja parasta juotavaksi tarkoitettua. Että jos kahvi seisoo jossain lämpölevyllä pitkiä aikoja, niin maku huononee. Okei, eli kylmä levy on ihan ok juttu, joo. Tähän muuten voisi joka tapauksessa liittää jonkun valokuvausominaisuuden muokon. Valothan tässä välkkyy joka tapauksessa koko ajan. Onko tässä kameraa mukana missä, kun tässä kaikkia muita hilavitkuttimia ja härveleitä on? Ei tässä mallissa, mutta esimerkiksi kun tietoliikenneyhteydet toimii tuolta sähköverkon kautta, niin totta kai siitä mukavasti kavereiden kanssa olisi tietenkin semmoinen optio. Se on sitten siinä versiossa 5 mahdollista, että me yhdistetään siihen semmoinen kamera. Sä voit kytkeytyä kenen kaveriinsa milloinkin haluat. Ja saadaan se siihen näyttöön sitten, että koska kaveri juo kahvia. Eli tavallaan tämmöinen kahvinkeittäjien sosiaalinen verkosto voidaan muodostaa helposti tässä. Aivan varmasti tämä tulee poistaa suomalaisten yksinäisyyden tämä keksintö, että tällä jokainen kahvinkeittäjä ei tunne koskaan olevansa yksin. Hän on jatkuvasti verkossa. Hänen ei tarvitse olla verkossa poissa silläkään hetkellä, kun hän käy keittämässä ne sumpit. Aivan. Tässä on hienoja asioita paljon on tuonut esille. Otetaan meidän mainio ja hyvin elastinen raati täältä myös esille. Miltä tämä vaikuttaa